takaisin Helsingissä. Eilinen yö nukuttu hyvin. Koko ajan tää tuntuu kylmältä rätiltä naamaa, että ei tää bileiden järjestäminen mitään helppoa. Pari kertaa ollaan maksettu isompikin kustannuksia, mutta enää sitä ei viittis tehdä. Käteen jäi 0. Vähän menoja oli siihen päälle. Vitusti töitä ja ite ei pysty nauttimaan bileistä enää edes, että mä olin koko ajan duunissa siellä vaan. Niin. Kyllä saa vitun pitkä aika mennä ja helvetin hienot niinku tällaiset puheet puhuu mua ympäri, että mä enää lähden ikinä tekemään minkäännäköistä tällaista projektia. Ainakaan Kotkaa. Ainakaan Kotkaa. Kotka on Kotka ja Helsinki on Helsinki. Että Helsingissä ollaan maksettu vielä isompia kustannuksia. Ei se ole sellainen. Ehkä väärä päivä valittiin. Vappu ei ollut välttämättä se. Se oli vähän sellaista tupporikasta rutiköyhää meininkiä, kun vappu valittiin. No, ei tässä nyt ranteita väännellä auki, mutta ei olla kaukana siitä. Että oli se positiivisempi kommentti. Ei mitään, samat sanat. Takki tuli. Ei tullut ihan 1000 € onneksi. Kiitos niin sanotusti laitetoimittajille, tiskiukileisille, Anton Fainille ja Nikolle, jotka olivat erittäin myötämielisiä meidän kohtaan palkan suhteen, jos saatiin pudotettua noin 100% hinnasta pois. Sekä sitten Tortekilta Jonesi ja Precision Audiolta Lasse. Päästiin niissä hinnoissa alas, niin jäätiin ehkä tuollaiseen noin 700 € miinusta. Saatiin se 200–300 € supistettua sieltä ja no, mitä tässä voi muuta sanoa? Ei, erittäin iso kiitos Pekko Haimille, Silton Samille, Karolle ja Duulis Baileysille. Sekä sitten tietenkin kaikille tiskiukille, jotka soitti Passatissa, eli Anton, Mikismau, Reidiäkki. Soittiko siellä ketään muita? Ei. Ja muutenkin kaikki. Ääni Ellalle ja Ellulle, jotka jakoi flyereita. Muutenkin kaikki, jotka oli Jeesus. Ja mä sanon vielä kiitokset mun broidille, kuka on 3 vuotena Kotkassa ollut myymässä ilmaiseksi lippuja. Sori, mun oli tarkoitus tänä vuonna maksaa siitäkin sulle rahaa, mutta ei. Eli Jani ja Niko ja Nina. Iso käsi kiitos teille, mutta aina ei voi voittaa. Tuolla Helsingissä tänä ilta tuossa Bar Loopissa. Johnny tuli sinne ja soittaa levyjä ja Tomppa ja Anton ja Chapa ja ei tässä mitään. Kello alkaa lähestyä 11. Varttia vaille. Ollaan soitettu Tompan alkuilta. Nyt mennään himaan nukkumaan. Samoin. Ei. Hyvää yötä. Tjenare. Moi. Out of space, I can't seem to find my place. Morning light, escaping my heart out of sight, out of the space. I can't seem to find my place.